Tervehdys! Nyt olisi puukko tahi veitsi asiaa. Ajattelin, että tuo puukko tai veitsi on semmonen, mikä nyt suurimmalla osalla retkeilijöistä, vaelteista, eräilijöistä, niin se on semmonen perustyökalu siinä. Niin ajattelin, että katsotaanhan vähän vilimiä siitä, minkälaista minä käytän, milloin käytän mitäkin. Mulla on aika paljon, monta kymmentä varmaan puukkoa ja veistä. Mutta niistä osa on semmosia, mitkä nyt vaan on koristeena tai semmosena, mitä tulee harvoin käytettyä, ja muutama on semmonen, mitä mä käytän paljon. Niin katsotaan vähän, että mitä kannattais valita, jos miettii veitsen tai puukon ostoa. Mitkä mun loogiset perusteet on sille, mitä mieltä on. Ja ei mitään. Kevät on pitkällä. Linnut laulaa. Ja eilen tuo varustellekaan etäsotilasmarssi suoritettiin vaimon kanssa 28 kilometriä. 6 tuntiin suunnilleen käveltiin. Vaimo jäi voipuneena kotiin ja sillä on jalkapohjat hioutunut ihot pois. Mulla nyt ei. Mulla oli tuplasukat ja paljon kävellyt kengät, niin ei ollut mitään ongelmaa. Vähän on lihakset jäykkänä, mutta ei mitään muuta. Mutta joo, katsotaan. Minäpäs kaivelen, mulla on täällä repullinen veitsiä ja puukkoja, niin mäpäs kaivelen ne esiin ja katsotaan minkälaista on. Joo, elikkäs koko vaihteluhan on vaan aika suurta. Tässä. Tämä on hyvin monikäyttöinen peli. Tämän melkein valitsisi kesäkelissä kaulassa kannettava ja hyvin kätevä. Sillä saa valtavan voiman, kun se on noin lyhyt. Niin. Se jos veistelee tai muuta. No sitten toinen ääripää. Tää on ton varustelleka Scrama. Tätä mainostetaan, että tällä tekee mitään vaan. No, kyllä mä sanon, että jos pienen ahvenen tällä perkaa, niin kyllä tää vähän menee semmoisen äijäilyn puolelle. Mutta jos jotain raivaushommia tai jos on paikassa kesäkelissä, milloin puuta tarvii työstää polttopuuksi halakoo, niin tää voi olla ihan hyvä. Tää yksi pekotin korvaa sen puukon ja kirveen. Mutta talvikelissä en lähtisi tätä raahaamaan, jos on tilanne, missä pitää polttopuuta tehdä. Tää häviää halkaisuvoimassa kirveelle aika rajusti. Mä ostin tän silloin joskus, kun tää tuli tää oli suht edullinen silloin. Halusin testata. Hyvin se on kestänyt. Terämateriaali on hyvä, se on ihan hiuksia halkovan terävä. Sillä ajelee karvat. On välillä terottanut. Mutta miten sen suomeksi sanoo? Se on niinku joka paikan höylä, mutta tää ei niinku loista missään hommassa. Tää ei ole loistava peli oikein missään. Mutta kaiken tällä pystyy kuitenkin tekemään. Joo, elikkä puukkohommissa itse sanoisin, että enemmän on vähemmän. Eli tietysti käyttötarkoituksen mukaan, mutta mitä pienempi terä tai lyhyempi terä, sitä kätevämpi se on, sitä enemmän siihen saa voimaa. Jos tällä leukulla esimerkiksi tällä saa aika läheltä otteen tästä terää, mutta se on silti, kun se on noin pitkä, niin se on semmonen kömpelö, hankalasti hallittava. Sillä ei niinku, jos nyt vaikka lusiikka haluaa, jos lusiikka unohtuu kotiin ja haluat tehdä, niin kyllähän tällä lusiikan tekee, mutta kyllä se vähän hankalaa on. Sitten jos sulla on tämmönen hillityn kokoinen, tällähän vallan mainiosti, tällähän on oikein ilo tehdä. Se on itse kahvotettu, muistaakseni Laurin metallin terää, ja siinä on koivua ja porosarvea ja poltettua koivua. Pojan kanssa katseltiin näitä itse tehtyjä, niin poika halusi, että josko me iskä tehtäis joskus tuommoinen. Mä että no, minkälaista sä haluaisit, ja poika sanoi, että se haluaa semmoisen näin ison puukon. Mä että kuule, että se on aika kömpelö varsinkin pienissä käsissä. Ja sanoin sitten semmoisen oman viisauden siihen, että jos pientä miehisyyttä haluaa korostaa, niin iso puukko on vähän huono. Se on kömpelö ja tyhmän näköistä sillä vuolla. Että kannattaa hommata iso rinkka, vähän ylikokoinen rinkka niin kuin sun iskällä. Se toimii hyvin. Se ei näytä hölmöltä ja kömpelöltä. No ehkä vähän sekin. Mikä sitten valita? No se nyt on oma
mikä miellyttää. Linkkuveitsi toimisi ihan hyvin, jos vuolemista vaan, jos ei ole tarkoitus mitään kovin ihmeellistä tehdä. Tai taittoveitsi. Siinä nyt sanotaan, että ne ei kestä mitään. Kyllä ne nykyään kestää melkein yhtä hyvin kuin tuommoinen suomalaismallinen puukko tässäkin. Heikko kohtahan on tämä näin. Se kapenee tuo terä. Se on semmonen rotahännäksi sanotaan, rotahäntä. Ruoto menee vaan tuonne. Se taittopuukko ihan hyvin, jos haluaa säästää painossa, niin se menisi. Viime Lapin vaelluksella tämä roikku siinä vyöllä ja sitten se rupesi narisee, kun se nahka oli sitä rinkan lantiovyötä vasten, mutta tää hemmetti, kun se narisee ja heitin sen rinkkaan. Vaellus kun oli tehty, niin mietin siinä, että aika vähän tuli sillä mitään tehtyä. Että turvallisuusasioista semmonen, että puukkohan on hyvä pitää terävänä siitä syystä, että jos puukko on tylsä, siihen joutuu käyttämään valtavan paljon enemmän voimaa. Ja silloin tulee niitä lipsahuksia, kun sä painat täydellä voimalla ja sitten se lähtee. Niin jälki on rumaa, haava on syvä ja rosoone. Terävällä puukolla sä et tarvii paljon voimaa. Se on hillitympää, hallitumpaa. Ei tuu niitä lipsahuksia niin helposti. Jos liikut, niin älä liiku puukko paljastettuna. Paikallaan nyt voi seistä ja vuolla lapset istukoon ja sillä lailla, että siitäkin on joskus lukenut, että jotkut erikoisjoukkojen miehet pitää tätä niinku mikä hemmetin Circle of Death se on, ei kun kuoleman kolmio, eli täällä on isoja suonia. Jos sä vuolet reisivaltimos poikki, niin se oli viimeinen retki, että varmasti siitä hengissä selviää. Semmonen järkevä. Siellä ei ole mitään eikä ketään siellä eessä, kun sä käsittelet sitä. Puukolla ja kirveellä sama homma. Että jos lyöt kirveellä, niin ei mielellään sillä lailla, että leiri on tossa ja sit se lähtee käsistä ja se on jonkun ohtassa se kirves. Terämateriaalista. Sekin on makuasia. Minä tykkään hiiliteräksestä eniten. Tämäkin on joku 1095 hiiliteräs. Sen numero nyt ei sano mulle mitään, mutta semmoista terästä se nyt kuitenkin on. Ja se on suhteellisen helppo terottaa. Se pitää teränsä suhteellisen hyvin. Ja ihan kiveillä pystyy terottamaan, ei tarvii mitään erikoislaitteita. Tämä on ruostumatonta N690. Muistaakseni saksalainen teräs. Oikein helppo terottaa, ei ruostu. Hiiliteräs on siinä, että se ruostuu, sitä pitää puhtaana ja kuivana ja vaikka öljytä välillä. Nykyään on superteräksiä, kaiken näköisiä pulveriteräksiä. Ne on ihan sikaamaisen kovia. Ne pitää pitkään teränsä, mutta sitten kun ne pitäisi terottaa, niin siihen pitäisi olla joku timantti tai joku ihme härveli, millä se terotetaan. Ja mä itse niin haluan, että se on helposti vaikka kenttäolosuhteissa hiemakivellä terotettavissa ja nahkavyöllä viimeistellä. Se on sekin on mielipide, tai että mistä tykkää. Toiset tykkää niistä superteräksistä ja niiden mielestä ne on parhaita mitä saa. Mutta minusta se on makuasia sekin. Että. Joo, sitten yksi Suomessakin pinnalla oleva oli survivalismi. Itse en oikein survivalistina pidä itseäni. Kyllä mä nyt pärjään teltassa metässä, mutta jos mun pitäisi joku majaa tehdä, niin tuolla itse asiassa on jonkun survivalistin majaa, täytyy kohta kuvata. Niin en oo siihen niin perehtynyt. Niin tämmösiähän ne iso teräinen ja painava ja särkymätön. Tää on periaatteessa särkymätön. Kyllähän tää rikki saa, mutta niinku käytössä ei ehkä. Niin ite pidän vähän, en nyt oo innostunut sitä survivalismista. Se on vähän, jos katsoo YouTubestakin niitä videoita, niin siinä niinku selviytymistilanteessa ruvetaan jotain hirsimökkiä tekemään. Niin kyllä mä sanon, että sitä ei kovin montaa hirttä siinä, jos ei ruokaa on, niin siinä ei jaksa kyllä tuommoisen puukon kanssa hirsimökkiä rakentaa. Kyllä siinä on eka hirsi kerta on valmis ja siinä on ukko nälkään kuolleen. Mutta jos siitä tykkää, niin ei se väärin ole. Sehän on ihan makuasia. Ja jos sillä pystyy sen homman tekemään, mitä sillä haluaa tehdä, niin se on ihan sama, vaikka se olisi rautakanki. Sehän
itehän sen päättää, ei siinä niinku ole oikeeta ja väärää. No joo, kalan perkuu esimerkiksi. Itse tykkään, no fileettihän mulla on, mutta tää on mulla semmonen yleisin, millä on tällä perkaa yleisimmät saaliskalat, keskikokoiset hauet ja pienet ja keskikokoiset ahvenet ja kaikki. Tällä kuorii perunat, pilkkoo perunat, tekee kaikki sipulit ja muut mitä tarvii tehdä. Kesän ja talven erosta. Talvella tämä läpiruotoratkaisu, tämä on kestävä, jykevä, mutta tää on talvella kylmä. Se on tuo teräso. Itse asiassa nytkin huomaa sen kylmyyden, vaikka ei ole 7 astetta läpi. Se on tosi kylmä, vaikka on hanskat kädessä, niin se hohkaa sen läpi. Mutta sitten taas tämmönen puine, se on lämmin. Siinä ei palellu kädet. Jos niin mä harvemmin semmoisessa paikoissa kuule, missä polttopuita voi tehdä, sitähän ei toisten mehtiin voi mennä kaatamaan keloja ja pilikkomaan niitä. Siitä tulee uliulia ja sanomista ja sakkoja ja hyvä ettei vankilaan joudu, mikä onkin oikein kai sitä toiselta otetaan. Niin esimerkiksi tämä, ei tosiaan kirvestä ei tämä korvaa, siinä ei riitä halkaisuvoima. Talvella jos lähtee ja polttopuita on tarkoitus tehdä, niin ottaisin itse sahan, kirveen ja suomalaisen pienen puukon tai minkä maalainen, vaikka kiinalainen, mutta tuollainen suomalaistyylinen, pohjoismaistyylinen. Että jos puukon tarvit, niin mieti, mihin sitä tarvit. Jos on vuolemista, ota vuolopuukko. Jos on tarkoitus taistella zombeja vastaan, niin ota skramaa tai leuku. Mutta minusta vähemmän on enemmän tässä hommassa, että se pieni alle noin 5 senttinen terä, niin se on semmonen nyhverö, millä pärjää kalan perkuut ynnä muuta. Jes. Ei varmaan muuta. Mä vielä tosta katon tuon survipallistin majaan, niin näytetään kameralle. Katsotaanhan seuraavalla kerralla. Olisiko retkeä vaikka seuraavaksi? Moro! Katsotaanpas tuo survivalistin maja. Siinähän se on. Vähän ehkä tuulee seinistä läpi ja siinä on kuivunut katkeava puu, jos tuulee kovasti, niin tulee latva niskaan. No siinä on juomavesi tietysti sitten heti vieressä. Joo, semmonen survivalistin maja siinä on.